Morjens. Morjens. Kerropa, kuka sä oot ja mistä me ollaan. Mä oon siis Anna-Leena Hakola. Olen Hakolan luova johtaja ja toimitusjohtaja ja lähtenyt jatkamaan paappani ja isäni perustamaa huonekaluyritys Hakolaa. Ja me ollaan nyt meidän myymälässämme. Täällä on vastuullisuus on teemana. Mä tiedän, että sä oot aloittanut vastuullisen autoilun, eli sä oot ladattavalla hybridillä. Niin mä ajattelin, että toin tänne täyssähköisen vastaavan, mikä sulla on, ja mennään sille ottaa pikku ajan. Mitä se tarkoittaa Hakolassa, vastuullisuus, sana vastuullisuus? Sen kohdalla se on tarkoittanut sitä, että ollaan säilyttämässä sitä hienoa jurvalaista, eteläpohjalaista puuseppaperinnettä. Meillä se vastuullisuus lähtee siitä, että tehdään mahdollisimman lähellä tuotetuista materiaaleista. Me halutaan nimenomaan toimia tällaisena esimerkkinä, inspiroivana vastuullisuuden puolesta puhujana, joka omilla teollaan inspiroi muitakin vastuullisempaan elämään. Se on meidän DNA ihan täysin. Hyvä, mutta tää oli ihan loistava homma. Me oltiin nyt ajettu täällä pikku lenkki ja tää on nyt tulevaisuutta, millä sitten sä tulet jatkossa ajamaan, ja mennään nyt takas tonne teidän myymälään, niin mennään katsomaan mulle sohviin. Todellakin, ehkä sänkykin. Just näin.